Suomalainen rikoshistoria tuntee monia tarunhohtoisia hahmoja, mutta tuskin ihan ketään Volvo Markkasen vertaista. Tämä herrasmies Rosvo ryösti parikymmentä pankkia ja lusi tekosistaan 20 vuotta. Eikä hän kadu mitään, vai katuuko? Tervetuloa, Volvo Markkanen. Täällä. Kiitos. Tänne istumaan, herra. Se on hienoa tavata lapsuudesta tuttu legendaarinen hahmo. Meillä Pohjois-Karjalassakin pelättiin Volvo Markkasta hiekkalaatikolla. Kuuluisaa pankkiryöstäjää. Joo, mä tiedän niitä aikoja. Mä muistan, mä olin Ruotsissa ton Salmisen Mikon kanssa ja sitten jossakin Etelä-Suomessa löytyi vähän syöty omena ja siellä selvästi puuttui yksi hammas. Ja ne päättivät, että se täytyy olla Salmisen syömä omena, koska sieltä puuttui yksi hammas. Koko Etelä-Suomi oli piiritetty. Me oltiin silloin kylläkin Tukholmassa. No, sä oot eläkkeellä pankkiryöstämisestä, mutta vaikka sä oot tehnyt niitä paljon ja sä oot jopa niin kuin joutunut istumaan vankilassa pitkiä aikoja, niin sä oot edelleen sitä mieltä, että pankkien ryöstäminen on erittäin oikein ja suositeltavaa toimintaa kenelle tahansa. No mikäli niissä ei sitten joudu pahasti käyttämään väkivaltaa, mutta se istuminen ei ole niin paha, jos siellä niin kuin mäkin sitten alun perin mä menisin karata heti kun mä jäin kiinni, mä olin valmistelin se jo kaikki, mulla oli rahat valmiina ja kaikki ja kaverit jo silloin ensimmäisellä tuomiolla. Mutta sitten mä innostuin opiskelemaan, siinä tuli semmoinen pieni häikki. Mutta minkä takia sun mielestä pankkeja pitää ryöstää tai saa ryöstää? No sen takia niitä saa ryöstää, koska nehän ryöstää ihmiset. No kaikki, suurin osa suomalaisista on pankkien armoilla. Mm-hmm, se on totta. Viimeinen lama, mikä meillä oli tässä, suuret nämä gurut, niin kuin Lipponen ja Aho, ne hoiti, että ihmisille ei ole enää rahaa yhtään. Pankeille jäi kyllä kaikki rahaa. Mm. Sieltä voi välillä käydä hakemaan. No joo, mutta mä suosittelen kuitenkin näin, että jos joku havittelee pankkiryöstön tekemistä, niin se täytyy tehdä sillä tavalla, että hakeutuu pankkiin töihin ja mahdollisimman korkeaan portaaseen sinne ja sitten rupeaa ujuttamaan pankin rahaa. Koska se, että asiakas menee sinne, niin siitä nousee hirveä meteli. Sitä, että joku putsaa miljoonia jostakin pankista, siitä on se mitään meteliä. Tämä on hirveä hyvä idea minun mielestäni. Suorastaan raikas idea. Mitä muuta sun mielestä tässä maailmassa ja noilla perusteilla kannattaisi ryöstää? Ketkä ansaitsisivat tulevansa ryöstetyksi? No en tiedä, siis ihmiset, jotka ovat käyttäneet hyväksi toisiaan. Ryöstää ihan rauhassa. No niin, tähän riittää. Sä sait saaliksi useita miljoonia markkoja. Mihin sä hassasit ne rahat? Joo, tässä asiassa tulee, koska mä en ollut mikään luonne, joka halusin säästää millään tavalla. Se oli aina niin kuin, mä sanoin, täytyy kipasta ja hakea lisää josta. Ja sä kipasit. No mä kipasin sillä lailla. Kun me Salmisen Mikon kanssa kerrottiin Ruotsissa, me oltiin vähän eri mielessä. Mä sanoin, että mä enää kestä sun seuraavaksi, kun sä juot niin paljon ja muuten. Ja sanoin, että okei, nyt katsotaan mitä meillä on rahat. Ja Mikko, mutta hetkinen, hänelle jäi liikaa. Se oli hyvin tarkka mies, juna oli jo liikkeellä, kun sä antoi mulle rahaa vielä. Ja sitten se sanoi, mä sanoin, että älä hätä, niin mä kipasin lisää. Ai että. Joo, no se oli semmoista, se oli vapaata elämää, se niin. Kipasuelämä. Millä sä elät nykyään, kun sä et enää kipase? Kuule, pienellä eläkkeellä. Koska mulle tuli semmoinen onneton ilmiö tässä, että vaikka melkein kaikki, jotka ovat tällaista tehneet kuin minä, niin ovat juoppoja. Ja tämän ikäisiä alkoholisteja, kun minä sanotaanko 70, mä en ole alkoholisti, niin näitä 74-vuotiaita alkoholisteja, niin ne on 10 vuotta aikaisemmin jo haudattu. Mutta mä en tullut alkoholisoituneeksi ja mä pärjäsin sillä lailla, että mä nautin elämästäni. Tällä hetkellä mun suurin hupi on kuunnella 5-6 eri maailman radioasemaa, televisioasemia. Niitä seuraan niitä. Se on mun suurin ilo. Ja sitten perhe. Mulla on pari lasta ja
tyttären poika ja tämmöinen, ne on mun iloni. No jos sä ajattelet tätä sun varsin värikästä elämää, joka on totta tosiaan jotain ihan muuta kuin että istuisi verkkarit jalassa kotona, kattoisi telkkaria ja kävisi välillä Prismasta hakee olutta, niin onks mitään mitä sä kadut? Niin. Sitä, että sä tuhlasit ne rahat ehkä. No sitä en, koska mä en ole koskaan ajatellut niitä sillä lailla. Sehän just tämä, kun ihmiset kuuli, että se ryösti jonkun pankin, eikä se edes laskenut paljon, kun se oli rahaa. Mulla ei ole koskaan rahaa merkinyt niin paljon, että se olisi pitänyt laskea sun rahaa. Ja siellä sitten, jos oli tarpeeksi, oli ihminen, jos ei, niin sitten hakilisi. Ja sitten saattoi mennä lentää Italiaan katsomaan oopperaa hetken mielijohteesta. Kyllä, multa löytyi aikanaan, sitten kun ne teki tutkivat mun jälkiä, niin multa löytyi jotain Luciano Pavarotti niitä alkukonsertteja 40 vuoden takaa. Ja niitä ne löytyi liput. Mitä sun on tuommoisia harrastanut, kysyi poliisi. Kulttuuri-intellektuelli, pankkiryöstäjä. No voi sanoa näin ehkä tavallaan niin. Joo. Koska olihan mä sitten, kun mä olin aika myöhemmin sitten linnassakin, niin mua kiinnosti lähinnä sitten siellä niin matematiikan opiskelu ja kielten opiskelu. Ja sanotaan, että mä käytin aikani periaatteessa aika hyvin. Sä käytät nykyään myös eläkkeellä aikasi hyvin, koska sä oot ryhtynyt terveysvalistajaksi. No joo, sitä kyllä, koska mä sanon, että mulla, jos olisi kaikki niin kuin luonto olisi suunnitellut tai itse olisin pilannut elämäni, niin mä näytän, mulla olisi jalat amputoitu, en pystyisi liikkumaan, enkä näin. Ja tämän takia mä puhun siitä ihmisille, että semmoinen LL-periaate, mulla on se listikää läski ennen kuin se läski listii teille. Yes. Erittäin hyvä. Se on nimittäin totta. Mä käytin jopa 30 viivaa insuliiniakin tässä vielä pari vuotta sitten tai puolitoista vuotta sitten. Ja oli semmoisia säärihaavoja täällä aika pahoja ja niistä tuli sitten tulehdus, mikä sitten teki sen, että siitä tulehduksesta niin mulla meni taju ja sitten kodinhoitaja ei ollenkaan tajunnut, että mulla on taju mennyt, kun sekin katsoi, että aha, tässä on jo puoli ruumista. Ja sitten se onneksi oli yläkerrassa pari naapuria, jotka oli opettajapariskunta, ne katsoi, että toihan tekee kuolemaa ja ne hälytti sitten ambulanssit ja niin mä jäin henkiin. Ja ainoastaan mitä siinä tapahtui kauheita oli, että kun mä olin siellä puristuksessa ja odotin kuolemaa, niin kuin eläin käpertyy sillä, kun se odottaa kuolemaa. Ja sitten niin multa meni tuo vekotin puristuksiin, sitten se leikattiin myöhemmin esinahka pois. Ja se oli tämän kodinhoidon ansiota siis. Ja he sanoivat mulle sitten, että se lääkäri sanoi, muista nyt tässä on etujakin, että se on 60% pienempi mahdollisuus saada joku näistä normaalitaudeista. Huhhuh, mikä tarina. Kiitos Volvo Markkanen, oli hieno tavata sut ja nyt muistakaa ihmiset, listikää läski. Joo. Ennen kuin läski listii teidät. Näin opettaa Volvo Markkanen. Kiitos. Katson jälkeen täällä kiinteistövälittäjät Kaisa ja Jetro. Ja katson aikana Diana kyselee Volvolta Volvon jännittävästä rakkauselämästä.